Kirkkaat ikkunat. Akvaria. No niin, huomenta kansalaiset, Made Burger. Nyt lähdettiin ostaa uutta autoa. Otetaan tosta vielä vähän kauraa koneeseen ennen kuin lähdetään matkaan. Mukavampi ajella kuin tankissa on tavara. Apukoskiksi ampujan paikalle. Aero ATP Official täältä vielä. Lähdetään sitten syöttää kohti Jyväskylä. No niin, ollaan Jyväskylässä. Mitäs meillä tuolta autotarvikkeelta löytyy? Kato perskele, täällähän on tämmönen hieno Allroad, joka näyttäisi olevan muuten myyty. Koskahan onnellinen omistajakin on löytynyt. Joo. Sellainen. Sitten lähdetään käymään vielä koeajolla ja katsotaan mitä se on syö. Tässä kohti näyttää ainakin aika hyvältä. Vähän joutuu maalailemaan etupuskuria ja muuta, mutta noin pikkujuttuja. Nyt on uudet hevoset hankittu, niin eiköhän ne pidä juottaa tuosta ensimmäisen kerran heti. Päästään kotiin matkalle. Nyt tuli hommattua tällainen projekti. Audi A4 Allroad käyttöautoksi. Mä oon ehtinyt sitä jo hiukan varustella tossa. Painasin omat vanteet tonne 20 RS5-rotorit alle ja vetokouku ehdin nypätä pois, se oli siellä kiinni. Ihan ensimmäisenä ajattelin poistaa tummennukset ikkunoista, koska se sovi mun mielestä alkuunkaan. Ja on tässä vielä paljon muutakin puuhaa, mitä mä aion tämän kanssa tehdä, mutta lähdetään nyt aina yksi asia kerrallaan. Tehdään tästä sellainen akvaario, fishbowl ja sitten ruvetaan hommiin. Nyt mulla on auto pestynä täällä tallissa, ja sitten oli ajatus lähteä poistamaan näitä jätesäkkejä. Eli mitä tähän tarvitaan? Kuumailmapuhallin, millä lämmitetään kalvo. Fire-vettä, mulla on tällainen sähkökäyttöinen suihkepullo. Fire on se aine, millä se lähtee, sillä se on laitettukin, niin sillä se lähteekin. Eli suihkutetaan sitten sen liimajäämän päälle, jos sitä jää, niin tätä Fire-vettä jonkun verran ja useampi minuutti liuotellaan, jonka jälkeen se on helppo työnnellä tällaisella skraballa veksi. Käytetään tällaisia liinoja pyyhkimiseen ja ennen kaikkea suojataan toi auto verhoilutelleen liinalla, ettei sotketa koko ovipahvia. Sitten kun kaikki on saatu veksi, niin brake cleaner on aika hyvä kama siihen, millä lähtee ne loputkin jäämät pois. Kohta päästään jätesäkeistä. Akvaario ruleus. Yes! Sitten aletaan lämmittelemään ikkunaa ja otetaanhan kalvot pois. Se alkaa antaa periksi. Oho, nää lähteekin täältä alulle välittömästi. Sitten vähän tätä alkua. Kato miten hyvin lähtee. Kato lämmittää, niin lähtee näin hienosti. Vetää vaan. No ingen problem. Oi miten hyvin tulee. Ei ole mitään liimaakaan. Tosi hyvä lämmitys, niin kalvo lähtee hienosti. Huolellinen lämmitys. Huolellinen kuositus on Koposen suositus. Lasissa tuntuu olevan sen verran lämpöä, että mennään tolla. Sitten vaan hitaasti vedetään. Otetaan ulkopuolelle. Koitetaan vetää oikein nätisti, niin se liima ei jää tuonne hankalaan paikkaan, mistä se on vaikea poistaa. Tosi hienosti kyllä lähtee. Jos sitä tuntuu, että se on liian jäykkä vetää, niin silloin kannattaa lämmittää lisää. Sitten kun se on irti ja lämmin, niin se lähtee kyllä tosi nätisti pois. Nostetaan sitten tota ikkunaa vähän ylös, niin helpompi ottaa tuo loppu pois tästä. Hyvä, aika vähän tähän jäi liimaa. Siistitään loput sitten sen jälkeen, kun ollaan saatu tuo kalvo kokonaan pois. Vielä vähän lämpöä tähän loppuun ja sitten taas vähän vedetään. Koko ajan kotiin päin. Ja näin. Tästä näkee minkä verran ikkuna jää liimajäämiä. Nyt suihkutellaan fairit pintaa ja liuutellaan noin kaikki pois. Mä laitan tänne alareunaan vähän suojata. Tähän vaiheeseen tarvitaan fairevettä, skrabaa, pari liinaa. Liinalla suojataan toi ovipahvi. Eli nyt suihkutellaan vaan tätä fairevettä tonne ikkunaan ja annetaan sen vaikuttaa siellä hetken aikaa. Jonka jälkeen aletaan skrabailemaan veksi.
mitä pehmeämmäksi se antaa mennä. Joku 5 minuuttiakin, jos se maltaa antaa olla siinä, niin toi pehmenee toi liima niin hyvin, että se rupeaa lähteä tosi helposti pois. Tökätään vähän lisää. On muuten ihan päällikkö tämmönen Tokia akkukäyttöinen suihkepullo. Alright. Sitten otetaan skrabaa ja kokeillaan, mitä se sanoo. Joko lähtee. Kato miten pehmeästi. Hyvin lähtee. Se pehmentää ton liiman tosi hyvin tuo Fire. Sitten mä otan tästä liinan ja liinalla lähdetään pyyhkiin vielä näitä pois. Sieltähän se valosi kirkastuu. Tää lähtee kyllä tosi helposti tämä kalvo tällä kertaa. Muistan kun RS4 otin kalvoja aikaisemmin pois, niin jumalista. Siinä oli ihan järkyttävää duuni. Brake cleanerilla loput. Tuolta mä oon pyyhin. Täältä väleistä on hankali ottaa liuuttamalla, niin se on melkein paras ottaa sitten täältä vähän jytymmällä eli brake cleanerilla. Liina vaan märäksi ja survataan liina tonne ihan niinku ikkunan rajaan ja hangataan sille. No, tuolta ikkunan alareunasta on hyvä ottaa kunnolla, sieltä lähtee vielä vähän liimaa. Sitten vaan niin seuraava lasin kimppuun. Bujaa. Sitten lähdetään poistamaan takasivuikkunan kalvoa, ei koko ikkuna. Täällä pitää olla varovainen, ettei sit näitä antennipiuhia riko täältä. Pitää lähteä lämmittämällä liikkeelle. Tää ikkuna saa lämmittää niinku ihan silleen, että se on niinku kädellä aika kuuma jopa. Tai no, sille, että se on ihan reilusti lämmin. Niin sit toi kalvokin alkaa irrota paljon paremmin. Jos se vetää väkisin siitä irti, niin se kyllä jää se liima siihen tosi tiukkaan. Radioantennit näkyy täällä ikkunassa, nämä pienet säikeet. Näiden kanssa pitää olla tarkkana, ettei näitä riko. Eli tosi varovaisesti ottaa pois, niin kuuluu radio jatkossakin. Sitten mä otan katkoteräveitsen, teen viilon tuonne ja lähden sieltä sitten nostaa ylöspäin tuota kalvoa. Jahka se on riittävän lämmin, että se lähtee kunnolla. Varovasti, kun näkyy. Tosta noin ja joko päästään vaan pikkasen irrottaa tätä kalvoa tuolta. Tää on syytä lämmittää huolella, ettei tosiaan rikota noita antennipiuhia. Niitä kun ei voi sitten oikein myöskään skraballa kovin hyvin vetää, että ne pitää saada liuottamalla kaikki tuolta mitä jää. Viimeiset putsaukset brake cleanerille. Viittavaille valmis. Kato vaan. Postin seurannan mukaan mulle on tullut paketti tonne postilaatikkoon. Käydään katsoa mitä siellä on. No siellähän se. Ami-kaapeli. Ei muuta kuin asennetaan nyt tämäkin samoilla vauhdilla. Löysin nimittäin edullisesti torista käytettynä tällaisen kaapelin. Tää on siis Bluetooth Ami-purkki, millä pitäisi saada iPhone tottelemaan. Laitetaan tämä tänne Ami-reikään. Kaboom! Pannaan auto virta päälle. Etsitään täältä Bluetooth-asetuksista. Inverter. Muodosta pari. Näin. Muodostetaan pari. Tosta noin. Ja sitten yhteydessä. Ja jaha, meille tuli Audi Multimedia Interface. Ja täältä ratinnapeista tottelee myös edelleen. Aika makee! Näin se vaan toimii. Spotify. Amipurkin lisääminen vaati vielä puhelimen käynnistyksen, niin sen jälkeen tuli biisilistauksetkin tänne ja kaikki näkyy ihan niinku puhelimessa. Jatketaan tummennuksen poistun parissa välillä. Sitten olisi vuorossa illan grande finale, eli takalasi. Luukku ylös ja aletaan lämmittää ja poistetaan kalvoveksi. Tää on jo muutenkin vähän ehtoa puolella näköjään, että ihan hyvä ottaakin pois. Aika tiukkaan jää liima, mutta tähän löytyy lääke. Tällainen Gionnin harja. Tekstiiliharja tai tällainen, niin tällä kun varoen pyörittää täältä, niin tää pehmittää ja irrottaa kyllä tosi hyvin tuon liimajäämän. Ja ensin liuottaa sitä vähän, sit pyyhkii liinalla, niin tää kirkastuu heti täältä ihan selkeästi. Olisi voinut tajuta aikaisemmin tuon harjan. Näitäkin löytyy Autoduden verkkokaupasta ja alekoodilla Jape 10, niin aina voitto. Brake cleanerillä vielä viimeistely. Tiukka ikkuna, mutta viisompi on topyrikset voittajahan meillä oli tiessä tässäkin hommassa. Reunat kannattaa pyyhkiä tosi hyvin, ettei jää silleen ulkopäin katsottuna sellaisia ikäviä tahroja.
Nimittäin. Valmis. Joo, kyllä akvaarioikkuna on ihan minun makuun paljon makiampi. Ajetaan auto vielä ulos ja käydään katsomaan miltä tää näyttää akvaarion paremmassa valossa. Akvaarioikkunathan näyttää varsin hyvältä. Ai että, kyllä mä tykkään. Nyt tällainen sit tuli. Fishball. All day. Mutta, teen mä toisenkin testi. Kattikas mitä täällä on toisella puolella. Kunhan pyörittele ideoita. Niitähän näyttäis noin 2.1 rotorit tää. Siis tekis tollaset, mutta vähän pienemmät. Nyt kun vielä saadaan tätä metri alaspäin, niin sehän alkaa näyttää pikkuhiljaa autolta. Eiköhän tämä ollut tässä. Seuraavaan kertaan.